Tämä menee näin. Y, K, Y, K, K, V.
taksikuskeja, suutareita, yksinhuoltaja, äitä ja autokauppiaita. Meistä tuli lääkäreitä, virkamiehiä, vääpeleitä, ja tänään voidaan hetki olla. Mä arvasin! Te olette musikaalinen yleisö, erittäin puhdasta laulua. Jota vedetään tämän seuraavaksi yhdessä. Kertosikäiset on tilattu. Se on saapumassa. Se on tuloillaan. Se lähtee nyt. Meidän piti muuttaa maailmaa. Me voidaan muuttaa maailmaa. Vuosien ennen meni tunteja jutellen. Oli kiva nähdä. Kiitos paljon.